Lopettakaa nyt jo. Totta se on. Nyt on oltu liikaa koneella. Ota yksi vielä. Nyt riittää. Miksi sä noin teit? Nyt liikkeelle. Ja nyt aloitetaan suunnistuskoulu. Tämä on sellainen iso kartta. Tuo. Sitten on tällaisia karttapalloja. Ja sitten on tällaisia isoja karttoja. Nykykartat on kyllä aika mahtavia. Sinne on merkitty kaikki sellainen, joka auttaa tietämään missä oot menossa. Musta katkoviiva on tällainen polku. Sitä on aika helppo seurata. Mutta mistä tietää kumpaan suuntaan polkua kuljetaan? Nyt astuu mukaan tällainen kompassi. Punainen nuoli osoittaa aina siihen suuntaan, mihinkä tämän kartan yläosa pitäisi osoittaa. Ahaa, nyt muuten tajusin. No niin, tuossa nyt se on. Tämä tässä on Emit-kortti. Ja tässä on lukijalaite. Tässä on koodi. Sen pitää olla sama kuin tällä kartalla. 93, eli me ollaan oikeassa paikassa. Laitetaan siihen näin kiinni ja otetaan pois. Onko se uutta muotia? Ei, vaan tämä on vanha rastalippu. Nykyään käytetään sitten tällaisia. Ja kannattaa varoa tätä, sillä siinä on piikit. Ennen käytettiin puuleimaasimia. Niin siitä tietää, että on käynyt paikalla. Ja tässä on nyt näitä suunnistuskartan merkkejä, että tässä näkyy, että mitä mitäkin tarkoittaa. Mikä tää musta pisteviiva on? Se on puuston raja. Toisella puolella on isompia puita, mutta taas on toisella pienellä. Ai niin kuin tämä. Kyllä, juuri näin. Ja keltainen on avointa paikkaa, vaikkapa metsäaukia tai pelto. Tää musta katkoviiva on siis polku. Mutta miksi tässä on keltaista? Se on porun rata. Ja tuossa on tiheä metsikkö, joka on merkittynä karttaan vihreällä. Mitä aika tiheetä on? Joskus myrsky tekee tuhoajaa ja kartta pitää piirtää uusiksi. Sinisellä merkitään kaikki vesialueet, ojat, suot ja muut. Tällainen kuoppa tai suppa merkitään karttaan V-kirjaan. Ai niin kuin tuo. Aivan. Merkitäänkö talot karttaan? Ne on mustia laatikoita. Ei ole tärkeää, että millä tavalla liikkuu.